Kinesioteippaus lavan seudulle ja tarkoituksena on korjata hieman tämmöistä etupainosta ryhtiä, jolloin hartiat kaatuu eteen, kiertyy sisäänpäin, eli lapaluin lähentäjiin tulee kova veto. Tarkoituksena, että kinesioteipillä saadaan hieman sitä korjattua sitä lapojen asentoa taakse, samalla myöskin olkanivelten kiertoa tänne taakse. On nyt käytössä tässä 3 kinesioteippiä, eli nämä on valmiiksi leikattu. Tarkoituksena jokaisella pyöristää nämä päät pyöreiksi. Ja ensimmäisenä me otetaan tämä lapojen väliin tuleva teippaus. Ja siinä lähdetään toimimaan sillä lailla, että asiakasta pyydetään aktiivisesti korjaamaan ryhtiä hieman taakse, jolloin lavat lähentyy. Otetaan teippi keskeltä, repästään suojatarra irti. Teippien päihin jää niin sanotut baseit, eli tämmöiset ankkurit, joiden on tarkoitus jättää venyttämättä. Otetaan tasainen veto molemmille puolille. Viedään riippuen ryhdin mallista melko kovaan venytykseen ja asetetaan se kiinni kutakuinkin keskelle lapaluita. Teippi pitää hangata kiinni lämmöllä, jolloin se pysyy paremmin. Jos ei näin tee, niin se lähtee hyvin herkästi irti. Nyt näihin päihin jäi nämä niin sanotut baseit, jotka taas laitetaan kiinni ilman venytystä ja myöskin aktivoidaan lämmöllä. Sen jälkeen toiset valmiiksi leikatut teipit. Ja vaikka ne on eri värisiä, niin sillä ei ole mitään merkitystä, tämä on vaan vähän ehkä havainnollistamiseksi. Ja teipistä repästään täältä baseista, eli täältä ankkurista pieni pätkä pois. Sen jälkeen asetetaan se tuohon lapaluun päälle ilman venytystä. Pieni lämpöaktivointi. Tämän jälkeen otetaan suojatarra pois. Tuetaan tätä niin sanottua ankkuria hieman alaspäin ja vedetään venytys olkapään yli. Tänne jätetään tänne etupuolelle myöskin pieni pätkä, jota ei venytä lainkaan, ja kiinnitetään se ankkuri ilman venytystä. Pyrkikää, että tämä teippi ei jää rypylle ja aktivoidaan liiva. Toiselle puolelle identtisesti, eli base irti, lapaluun päälle ilman venytystä, kiinnitetään, otetaan lähestulkoon suojateippi pois, pieni veto, venytys teippiin ja olkapään etupuolelle. Tässä pitää varoa myöskin se, että ei koske tuohon liimapintaan lainkaan, jotta siihen ei tulisi rasvaa ja se pysyisi kiinni.